Arvoisat kanavan katsojat, ollaan päästy ulos laivasta ja tässä ajetaan nyt sitten tällaisella moottoriliikennetiellä. Ja meillä on nyt nokka kohti Tallinnaa. Matkanjohtaja voisi nyt sitten muutamalla sanalla kertoa, mitä seuraavaksi on meillä ohjelmassa. Joo, eli tuossa on auennut jossain vaiheessa semmoinen kuin T1-kauppakeskus lentokentän lähistöllä. Mutta mikä mielenkiintoisinta, niin laivalta kun katselen, niin siellä näyttäisi olevan maailmanpyörä siellä katolla. Ja mullahan on suuri intohimo aina päästä sitten mahdollisimman korkealle, niin käydään ottaa rundi maailmanpyörän ajelu. Tää kuulostaa jännittävältä. Siinähän on se ratikkapysäkki, päättäri nykyään. Onko se neloslinja vai mikä se on, niin se on siinä vieressä. Okei. Eli siis Tallinnan lentokentällä menee raitiolinja. Kyllä, se aukesi tuossa. Olisiko viime vuonna ollut? Joo. No, raitiolinjaa saadaan vielä Helsinki-Vantaalle jonkun verran odottaa, mutta kyllä se sieltä tulee. Sää täällä Tallinnassa on samanlainen kuin se oli Helsingissä lähtiessä, että tää lokas hellessään melkein 30 astetta lämmintä ja olisiko lomapäivä tän kauniimpi enää olla. Sään puolesta tää reissu onnistui ihan nappi. Varmaan jollain hissillä voisi päästä sinne ylös. Joo, kyllä, varmaankin. Tässähän tulee ihan turistitunne, kun on ihan eksyksissä. Kyllä, me melkein turisteja ollaan. Maailman pyörää lähdetään nyt sitten haiskelemaan täältä jostain. Juuri näin. Tossa on kyllä tommonen, kato, maailmanpyörän kuvakin, niin sinne se varmaan on. Hei, siellä se menee. Mä näen sen. Aikamoinen panos.
Siellä on Tallinnan satamassa kaksi vierailevaa risteilijää ja sitten meidän normaalit, reittiliikenteen alukset. Tallinnan kenttä nyt mikään hirveen iso ole. Ei. Moni virolainenhan lähtee Helsinki-Vantaalta yleensä reissuun, että tulee laivalle. Tää onkin hieno tästä kulmasta. En ole ikinä nähnyt, että noiden kirkkojen takana on vettä noin. Siitä oli kivat näkymät, mutta ehkä pari kierrosta olisi saanut maailmanpyörä tähän enemmän rundiin. Ois saanut joo, ja kyllähän tuo voisi olla vähän korkeampikin vielä tosta. Ai vieläkin korkeampi? Joo. No nythän se oli 120 metriä merenpinnan yläpuolella. No kyllä se olisi voinut vaikka 150 metriä. No niin just. Joo. Mikäs tää tämmönen? Tosta mä oon taas päästy suoraan. Niin. Se on auennut. Joo, niin on auennut ilmeisesti. Niin viikkari lähtee kuudelta vissiin. Viimeinen jono, joka lähtee liikkeelle. Voi olla. Oho, kato paljon tuolla ihmisiä. Tuo putkis ihan musta. Kyllä siellä näyttäisi oleva. Onneks meillä on hytti? 2000 matkustajaahan toi laiva vetää. Varmaan muuten. Olisiko loppuun myy? No, voi olla, ja kun näin hyvät kelit, niin se voi olla, että se on loppuun myy. Mitenkään?
Ilmo räppää noita ilmastoa. Onko jo nälkä? Kyllä tossa pikkuhiljaa rupeaa olla. Eli nyt ajetaan tähän Finlandiaan sisään ja ajetaan tästä Keulan kautta. Eli tässä on nyt Estonian jälkeen tulleet muutokset näihin laivoihin. Eli tässä on tää sivuttaissuunnassa aukeava perhosportti, eli keulaportti. Ja tämä on siis kaikissa autolautoissa pakollinen. Tämä itse asiassa tuli pakolliseksi vuonna 1987 ton Herald Enterprisen kaaduttua tuolla Englannin kanaalissa. Ja se mikä Estonian jälkeen tuli pakolliseksi, niin tuo vesiseinä tuossa katossa. Eli tässä on kolminkertainen varmistus. Keulaportti. Sitten on tämä ajoramppi. Ja tämä vesiseinä. Onko täällä peräti nelinkertainen varmistus? Eikö täällä ole kolminkertainen varmistus? Nyt lähdetään auto tähän parkkiin ja sit lähdetään vähän kuvailemaan tuonne kannelle ja sitten mennään ruokailemaan. Mulla on rehellinen suomalainen kiljuva nälkä. Tässä sitten illan mittaan käydään tää Finlandian historia sitten läpi. Vai mitä mieltä oot? Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. D3. Joo. Se on hyvä muistaa. Missäs me niinku ollaan? Eli me ollaan nyt täällä näin. Ja meidän hytti oli... Hytti on hetkinen se... kannella 7 taitaa olla. 339. Täyteen lastatulla Finlandialla, Ekerolainen Finlandialla. Tätähän mainostaa suomalaisena laivana, mutta eikö tää jostain Aasian suunnalta alun perin? Joo, siis Suomen lipun allahan tää kulkee ja tää on tässä Suomen ja Viron liikenteessä, niin tää on tällä hetkellä toinen laiva, joka on Suomen lipun alla. Eli toi laiva, millä aamulla mentiin Tallinnaan,
Finnboat, niin se on myöskin Suomen lipun alla. Mutta tää on ollut pitkään niin ainoa laiva, joka on Suomen lipun alla. Ja tää on rakennettu vuonna 2001 tuolla Daewoon telakalla Etelä-Koreassa Okpoossa. Tämähän on keskikokoinen tämmönen autolautta. Paljon täällä on pituutta? Semmonen 175 metriä suurin piirtein. Ja leveyttä oli? Leveyttä oli 28. Ja vielä tiukka kysymys. Paljon meni autoja sisään? Tämähän oli ihan tupaten täynnä nyt. Autoja on semmonen 665 kappaletta mahtuu autoja. Ja sitten matkustajia tää vetää 2080 ja sitten hyttipaikkoja on 1190. Sä oot opiskellut hyvin nää luvut. Kyllä se pitää opiskella, kun näitä videoita tekee. No minkälainen historia tällä laivalla on sitten, kun tää tehtiin Koreassa ja mihin tää lähti liikennöimään? Tää lähti liikennöimään, eli silloin vuonna 2001 niin tää lähti liikennöimään tonne Italiaan. Välimerelle. Ja minä vuonna tämä tuli sitten tähän Itämerelle? Tämä tuli ensimmäinen matka Helsingin ja Tallinnan välillä oli 31. joulukuuta 2012. Mutta tämähän tuli Eckerlainille jo keväällä ja Eckerlain ihan kunnosti tämän sitten tuolla Ruotsissa Landskronan telakalla. Tähän tehtiin mittavat muutostyöt ja sitten tähän alukseen tehtiin toi jääluokitus 1A Super, eli tää on se vahvin jääluokka tässä aluksessa. Onko tällä Eckerlainin Finlandialla sisaraluksia? Kyllä täällä on kolme sisaralusta. Täällä on Moby Wonder, Moby Aki ja sitten toi Tallinkin entinen Superstar, niin nämä on kaikki lähes identtisiä aluksia. Tervetuloa mukaan MS Finlandian läpikävelyyn. Aloitetaan kierros 8. kannen bar Pajasto, jossa juomien lisäksi on tarjolla myös pientä purtavaa. Keulassa oleva tanssiravintola bar Nosturi yltää kansille 7 ja 8. Tanssiravintolan meritanssit on suosittu ohjelmanumero. Tämä video kuvamateriaali on kuvattu aiemmin tänä vuonna satamassa oloyhteydessä. Siitä syystä asiakkaita näyttää olla kovin vähän. Laivan ravintolapalvelut on sijoitettu kannelle 8. Kuudennelta kannelta löytyy Eckeron Market ja Parfumeria, laivan informaatio, kokouskeskus sekä lounge. MS Finlandia kävi alkuvuodesta 2019 Puolan Danskissa kuivatelakalla. Alukseen rakennettiin muun muassa toinen sisäänkäynti. Samassa yhteydessä Bub Jätkäsaari muutantui peliluolaksi, tai taitaa olla liian voimakas sana, mutta blurrataan tästä kuitenkin kuvaa vähän niin kuin Karibian risteilijöillä on vaatimuksen. Bub Telakassa voi nauttia mutkattomasti risteilystä. Siellä pelataan bingoa ja trubaduurit käy esiintymässä. Ja jatketaan tästä telakan jälkeen kohti ahteria. Pop-up-kaupassa myydään sesongin mukaisia vaatteita, kenkiä ja koruja. Sä voit tehdä myös jotain muita kivoja löytöjä. Vasemmalla olevassa bar Naissaaressa onkin jo sen verran kanssamatkustajia, etten poikkea sinne kameran kanssa heilumaan. Tästä oikealta pääsee Eckerön buffetti. Jatketaan edelleen kohti laivan perää Bistroet Cafeteria satamaan, jossa tarjotaan myös lämmintä ruokaa. Telakoinnin aikana tehdyt pintojen ja kalusteiden uudistukset näkyy täällä hyvin.
matkailijoille on tarjolla myös rauhallisemmat tilat tuolla suoraan edessä lasien takana. Jatketaan tästä kafeterian toiseen kerrokseen, joka on 9. kannella. Pisteitä päätetyöskentelijöillä on lisätty mukavasti. Käydään katsomassa vielä 6. kannen kokouskeskusta ja loungea, jonne pääsee 20€ lisämaksuun. Loungein aulatilassa on tarjolla pientä purtavaa ja juotavaa. Työskentelypisteitä on yksin matkustavilla ja seuroilla. Toivottavasti viihdyitte tällä laivan kiertokäynnillä takaisin kannelle. Nyt ollaan 4 hengen sisähytissä. Mitä hienouksia täältä löytyy? No täältähän nyt löytyy vaikka mitä. Täällä on 4 sänkyä ja tämmönen tekaistu merinäköala ja tosi hyvä valaistus. Tiedotus matkustajille. No niin. Ja ihan pläkkityyni meri näyttäis tossa olevan. Ja valoja täältä löytyy, kattovalo. Sänkyvalot löytyy. Sitten tosta löytyy valot. Ja sittenhän täällä on roskis löytyy. Sitten täällä on toi oven magneetti on tossa. Sitten tikarapu. Ja sitten tää kaikista pyhin löytyy täältä. Hieno vessa. Vaikka itse sanonkin, ihan perus. Laivan hytin vessa ja suihku. Sähän kävit suihkussa muuten tuossa, pikasuihku totin. Minkälaiset oli? Tuliko lämmintä vettä? Kyllä sieltä tuli lämmintä, mä otin viileen suihkun kyllä, kun tänään oli ollut kuuma päivä. Ja sitten täältä löytyy tää köyhän miehen puhelin myös. Suhisee vähän toi linja. Joo. Köyhän miehen puhelin. Erittäin hyvä keksi. Mitä sä unohtit? Joku ominaisuus tässä oikein suorastaan heti iski silmille, kun avattiin ovi. Täällä on todella tehokas ilmastointi, että tässä hytissä on jopa periaatteessa mun mielestä todella kylmä. Ollaanko me valmiita nyt siirtymään takaisin autokannelle ja Helsinkiin? No ei me ihan vielä, että semmonen puoli tuntia on vielä Helsinkiin matkaa, mutta autokansihan on jo auki, että sinne periaatteessa voisi lähteä siirtymään. Ennen autokannelle menoa käydään vilkaisemassa vielä 4 hengen ulkohytti. Montas laatikkoa sä nyt sait sitten? Aika monta. Seppu. Kyllä niillä menee pitkälle. Syksyyn. Mistä tonne päin? Niin. Sitten päin. Ai jaa, mulla on tässä.
No joo, kyllä ne yleensä näin. Kyllä nää laivabongausreissut, niin kyllä näissä kattoo välillä kiinni. Tossakin nytkin tota, laiva oli jo liikkeellä ennen kuin... Suomalainen vai? Onko tuosta nyt osaa sanoa?